Joo. Mulla on 5 asti tässä, mutta tässä on 2,5. Mutta eikö tää ole liian Tässä on jousi. Niin siinä on. Mutta se on siinä jousi paikalla. Ai perhana kun on kuuma. Hanskat käteen. Se kun ei osaa käyttää hanskaa. Me tarvitaan paperi, koska tää tippuu muuten mun käteen. Pitää ottaa se vastaan siitä. Ei polta ihan heti sormia. Siinä ei ole jousta. Siellä ei oo, okei. Sitten on sama varmaan tuossa toisessakin. Kato, nyt se on nyt kiristetty siis sillä lailla, että tää on ihan tappia kiristetty sen pultin kanssa, niin se ei sillä ole mahdollista, jos lähtee prässäämään sitä. Nyt tässä tapauksessa niin, sitä. Joo, totta, joo. Mahtanut olla aika pahanmakusta toi, jos ei se prässää. Niin. Jep. Ja Koska aika toi nopea. oli aika hienolla. Kyllä onko laitetaan meni turhaan tota sitten. Nyt me tarvitaan jostain niitä jousia. Käyn kattoo, että olis meillä se. Jossain oli se lista. No tässä toistaiseksi 2 on ollut. Katsotaan se viimeinen vielä.